Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Minulta on kysytty tätä IASSM-ohjusta, jota nyt sitten on suunniteltu annettavaksi joku määrä tuolle Ukrainalle käyttöön, heidän, jota voidaan sitten käyttää tietyissä lentokoneissa. Suomessahan näitä on. Se oli iso juttu, että Suomelle sallittiin tämmöisen ohjuksen saaminen. Heillä lienee noin 70 kappaletta näitä ohjuksia. Ne on tietysti mitoitettava tarpeisiin, eli 70, mutta ei toisaalta sitä enempää. Yhdysvaltain esimerkiksi tuollainen on tilanne, että ilmavoimat niin 4900 kappaletta, ja luku on varmaan koko ajan kasvamassa. Mutta tämä IASSM-ohjus, jota ei pidä sotkea Suomessa olevaan, joka Suomi on itse kehittänyt, ISSM, siitä puuttuu se A. Se on suomalainen ohjus, ja se on ihan ilmatorjuntaohjus, on sitten oma juttunsa. Mutta tämä ohjus, niin sen kehittäminen on ollut todella kallista, hankalaa, ja siinä on ollut valtavasti vastoinkäymisiä. Monta kertaa jo taloudellisista syistä sen projektista on luovuttu ja sitten on taas jonkun ajan kuluttua jatkettu. Ja yksi sellainen suuri ongelma oli, että nämä ohjukset eivät toimineet. Eli esimerkiksi kaksi ohjusta saatiin toimimaan yhdestä toista. Ja lopulta sitten monien vaiheiden jälkeen, siis siinä oli ensin kilpailu ja toinen, tämä Martin voitti sen, mutta tosiaan niitä ongelmia oli. Mutta lopulta sitten viimeisessä vaiheessa päästiin siihen, että nämä saatiin nämä onnistumiset hyvin korkealle tasolle. Eli viimeksi kun Suomeen testattiin, niin 16 olisi Suomelle riittänyt, 13kin olisi onnistuttu laukaisemaan, että ne olisi toiminut, niin toimikin 15. Et pitää nyt muistaa, että nämä tämmöiset hyvin pitkälle kehitetyt aseet, niin ei ne ole aina niin toimintavarmoja. Ja toisaalta tämä ohjus on kehitetty jo hyvin kauan sitten. Eli nyt ollaan jo kehittämässä paljon pätevämpiä ja parempia ohjuksia. Ja esimerkiksi Saksalla on Taurus ja Euroopassa on muillakin, ranskalaisilla muilla ohjuksia, jotka on selkeästi katsotaan paremmiksi kuin tämä ohjus. Mutta nyt kysymys on siitä, että kun Ukrainalla ei tahdo olla oikein mitään kunnon pitkän kantaman ohjusta, joka voisi hävittäjiin laittaa, niin siitä tässä nyt on kysymys. Eli tämä JASSM ohjus tarkoittaa Joint Air to Surface Stand Off Missile. Eli se on tämmöisen ilmasta maahan ammuttava ohjus myöskin. Eli se on sellainen, sen käyttö on, ja tosiaan kun se käyttää kehittynyttä tällaista tekniikkaa, häivetekniikkaa, niin sen tuhoaminen on erittäin vaativaa. Venäläiset eivät käytä näissä ohjuksissa välttämättä häivetekniikkaa. He ovat kehittäneet sen sijaan nopeutta, eli näitä ylinopeita ohjuksia, hirvittävän nopeita ohjuksia, joiden torjuminen katsotaan hyvin vaikeaksi. Ja nyt sitten Yhdysvallat kehittää myöskin näitä ohjuksia. Siis Yhdysvalloissa se homma riippuu täysin, mitkä ovat määrärahat. Bidenin aikana määrärahat on olleet hyvin pienet, ei edes inflaation verran ole armeijaan satsattu. Sen sijaan kaiken maailman höpö-höpö-hommiin on satsattu. Tosin republikaanit, kun saivat enemmistön silloin liki pari vuotta sitten edustajahuoneeseen, niin he ovat onnistuneet pahimmat tämmöiset höpötykset panemaan pois. Siellä on vaikka mitä näitä cancel-kulttuurin liittyvien ilmiöiden tukemiseen. Se on vaikea ymmärtää Suomessa, että miten tulehtunut se tilanne on ja miten vastuutonta se porukka on siellä cancel-kulttuurissa, koska se on semmoinen 30% amerikkalaisista, anteeksi siis demokraattien
kannattajista, eli käytännössä vain noin 15% amerikkalaisia, jotka on ottaneet koko Amerikan yhteiskunnan, koulujärjestelmän, oikeuslaitoksen tavallaan panttivangiksi näihin woke cancel-juttuihin, koska demokraateilla ei ole varaa menettää tätä äärivasemmistoporukkaa tai äärimarksilaista porukkaa. Eli tämä IASSM-ohjus on pitkän kantavan, matalaprofiilinen tällainen, jotka ei tutkassa oikein tahdon näkyä. Ja se on sitten tutka- ja infrapunahakuinen ohjus, ja siellä on tosiaan se on Lockheed Martin on sen kehittänyt, ja se on suunniteltu tarkkojen ilmaiskujen suorittamiseen vahvasti puolustettuihin maaleihin. Ohjus on varustettu kehittyille navigointijärjestelmillä, kuten GPS ja ATRC, Automatic Target Recognition. Tämä on hyvin tärkeää, koska GPS-paikantaminen ja häiritseminen on nyt jo korkealla tasolla niin Venäjällä kuin muuallakin. Se on tarkoitettu pääasiassa käytettäväksi hävittäjä- ja pommikoneissa, kuten F-15, F-16, FA-18, P-1, P-2 ja P-52. JASSM-ohjuksen kantama on noin 370 kilometriä, ja se kuljettaa noin 450 kilon painoista räjähdepanosta. Sen matala tutkaprofiili ja kyky lentää matalalla maaston seuraamiseksi tekevät sitä vaikeasti havaittavan ja torjuttavan. JASSM-ohjuksesta on myös olemassa pidemmän kantaman versio JASSM-ER, Extended Range, eli pitkemmän kantaman ohjus, ja se kantama on yli 900 kilometriä, puhutaan jo aikamoisesta. Ohjus on käytössä useissa eri maissa, ja se on tärkeä osa modernin ilmasodan kapasiteettia. Eli Yhdysvallat, se oli iso juttu, antanut sen Suomelle, Puolalle, ja hyvin harkiten sitä Yhdysvallat kenellekään antaa. Mutta pitää muistaa, että vaikka se on toisaalta, se ei ole mikään vasta kehitetty, vaan siitä on jo aikaa, kun se on kehitetty. Ja niin siitä huolimatta ei toi sodankäynti nyt niin hirveästi ole kehittynyt, että nyt on kehittyneimpiä ohjuksia, mutta niin kuin justiinsa sanoin, niin esimerkiksi Saksa ei suostu Ukrainalle niitä oikein kehittynyttä Tauruksia antamaan. Ja jos nyt Yhdysvallat antaa Ukrainalle tällaisenkin mahdollisuuden, että heillä on 270 kilometriä, 370 kilometriä kantama tai yli 900 kilometriä kantama, ja se voidaan koneesta ampua, niin kyllähän siis, ja jos Ukraina saa toimia siellä Venäjän alueella vapaasti, niin kyllähän se pystyy tuhoamaan ne tukikohdat, mistä näitä liitopommia lähteviä koneita lentää ja niin poispäin. Eli jos niitä olisi riittävästi ja jopa niitä pitkän kantaman, ja kun näitä on vaikea tuhota, niin kyllähän sitä Venäjälle valtava riesa tulisi. Ja tämäkin on semmoinen tosiasia, kuinka paljon niitä annetaan, koska ne pystytään asentamaan näihin koneisiin. Siis nyt on kysymys siis, Ukraina saa F-16 koneita, mutta sellaisenaan niitä pitää sitten vähän niin kuin asentaa. Siis siinä joudutaan tekemään lisää asennustyötä. Ja sitten niitä voisi periaatteessa asentaa näihin vanhoihin mikkeihinkin, mitä Ukrainalla on, mutta se vaatii isot asennustyöt. Samoin F-35, mikä Suomenkin on tilattu, niihinkin voidaan asentaa, mutta se vaatii sitten ulkopuolisen asennuksen, kun siellä ei ole tilaa siellä näin isolle ohjukselle.
Mutta totuushan on se, että tämä teknologia, jos myös Yhdysvalloissakin on rahaa asekehittelyyn ja liittovaltion rupeaa tilaamaan, niin kyllähän sieltä huippuaseita saadaan, mutta se vie oman aikansa. Ja kysymys on sitten aina, että onko tämä, missä se sodankäynnin raja on. Ja toivottavasti nyt päästäisiin enemmänkin jossain vaiheessa rauhaan kuin sotaan. Sotaan pitää valmistautua, jos haluaa pitää rauhan, mutta kuitenkin siinäkin pitäisi olla jotain järkeä. Kuinka paljon voimavaroja maailmassa käytetään aseisiin. Kiitos teille, tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään, kommentoikaa ja ystävät, yläpeukkua voi näyttää ja levittäkää tätäkin videota ja jakakaa. Kiitos, hei hei!